morjekset pöytään täältä kotoa tällä hetkellä. Tällä hetkellä, kun tää video tulee, mä en oo täällä. En oo ylipäätänsä edes Suomessa, jos kaikki suunnitelmat on mennyt putkeen. Elikkä tää video tulee oleen, me ei puhuta, tai voidaan me ehkä jotain futiksestakin puhua, mutta ei puhuta mitenkään ihan älyttömästi, vaan puhutaan vähän, mitä seuraavien viikkojen aikana tulee tapahtumaan sekä mun elämässä että tällä Tanden kanavalla. Mun tavallaan niinku pointti tällä videolla on vähän selventää, koska mulla on kuitenkin tullut viimeisten vuosien aikana hyvin säännöllisesti videoita melkein joka päivä. Ehkä viimeisinä viikkoina on saattanut viikossa olla ehkä yksi tai joskus jopa kaksi päivää, jolloin sitä videoa nyt ei ole sattunut tulemaan, mutta kukaan siihen ei ole kuollut, joten nyt saattaa käydä niin, että voi tulla huomattavasti vähemmän videoita seuraavien viikkojen aikana. Videot ei missään nimessä lopu. Se on pakko sanoa tähän alkuun, että mulla on niin sanotusti varastossa hyvin mielenkiintoisia jalkapalloaiheisia videoita. Pari viikkoa sitten mä julkaisin sellaisen videon, että mitä se oli, että onko Neymarin ura floppi tai joku tämmönen, niin mä tuun tekemään lisää sen tyyppisiä videoita. Elikkä se oli hyvin tykätty video. Mä muutenkin tykkään puhua vähän silleen tarinamaisesti jalkapallosta, niin esim. Ronaldinhosta aion tehdä tollaista videoa, Cristiano Ronaldosta aion tehdä tommoista videoa, mutta se suuri kysymys, että minkä ihmeen takia mä nyt mietin, että mitä mä tuun tekemään seuraaville viikoille videoita, johtuu siitä, niin kuin mä sanoin, että nyt mä todennäköisesti, tai niin kuin sanoin, jos kaikki suunnittelut on mennyt putkeen, niin en ole Suomessa tällä hetkellä, vaan mä oon Walesissa. Kyllä, kuulitte aivan oikein, eli muun muassa Gareth Balein, Aaron Ramseyin, Ryan Giggsin kotimaassa, eli Ison-Britannian yhdessä valtiossa, ja mä tuun, tää ei ole mikään lyhyt reissu siinä mielessä, eli ei ole mikään, ensinnäkin haluan sen sanoa, että ei ole lomamatka, vaan vois sanoa, että on työmatka. En tuu vielä sen enempää selittämään, että minkälaista työtä tuun tekemään ja voiko sitä varsinaisesti työksi sanoa, no kyllä se voi, mutta mä tuun ehkä joskus selittämään, että mikä, mutta nyt en selitä sen enempää, mutta mä tuun noin kuutisen viikkoa olemaan nyt poissa Suomesta, ja se ei tarkoita sitä, ettenkö mä tulisi tekemään myös ajankohtaisia videoita, eli mulla tulee siellä matkassa olemaan muun muassa tämä kamera, mikä tässä näkyy, se tulee oleen, sen lisäksi mulla tulee vielä oleen tämmönen jykevä elokuvakamera, joka on tämän boksin sisällä, mutta sitä me ei nyt paljasteta. Näillä on muun muassa tällä jykevällä elokuvakameralla kuvattu VSP-filmien elokuvia, jos joku vielä tämän kanavan muistaa, käykää ihmeessä tilaamassa. Kenties sinne vielä joskus elokuvia on tulossa. Mutta joka tapauksessa, ja tätä mikkiä, millä te nyt tää, mistä tää ääni tulee, tätä ei välttämättä mulla täällä Walesissa, missä mä nyt ehkä oon, tai toivottavasti todennäköisesti kaiken järjen mukaan, sitä mulla ei ole mukana, elikkä videoita tulee. Tuun puhumaan ajankohtaisista futisuutisista. Fifasta saattaa tulla nyt huomattavasti vähemmän sisältöä. Monissa tai FC24-pelistä. Ei se, Tande, Fifa on jo. Fifa ei ole olemassa. No ei ole, mutta minulle se ja varmasti monille muille se tulee aina enemmän tai vähemmän olemaan ikuisesti Fifa. No, joka tapauksessa, mikä mun pointti taas kerran, mä aina hukkaan pointin tämmöisissä selittelyvideoissa, on se, että ajankohtaisia videoita ehkä kerran viikossa. Eli sellainen, missä mä tuun höpöttää, mitä jalkapallomaailmassa tapahtuu. Uusi FIFA-video, eli joku, mä en tuu, mulle ei ole siis pleikkaa täällä Walesissa. Mä en ota pleikkaa mukaan, eli voi tulla pieniä vieroitusoireita, en saa pelata pleikkaa kuuteen viikkoon, enkä saa FIFAa pelata moneen päivään, moneen viikkoon, eli se voi olla raastavaa, koska onhan se nyt silti, jos sä yhden pelin pelaat jotain, niin, ja jos sä voitat sen, niin kyllähän sä oot silleen, no mä haluan pelata lisää, kunnes sä ärsynnyt totaalisesti tolle pelille. Mut mä tuun todennäköisesti tällä kännykällä availeen paketteja, eli täällä on kuitenkin ihan toimiva Companion appi, jolla saa avattua, ja sitten mä vaan kuvaan tätä kännykkää, ja oishan se vähän niheetä, jos mä saan nyt sen jonkun spessu Mbappen, tai ihan normi Mbappekin kelpaisi mulle, ja sit mä kuvaan sen kännykällä, enkä pleikalla, niin
voisi se olla vähän niin ja näin. Ja sit, niin kuin sanoin, mä tuun paljon julkaiseen jalkapalloaiheisia videoita, jotka mä kuvaan nyt etukäteen ennen tätä matkaa. Ja voitte pistää ihmeessä kommentteihin, minkälaisia videoita haluaisitte nähdä, millaisia tarinoita haluaisitte kuulla, näin ihan tulevaisuuttakin ajatellen, koska onhan se nyt selvää, että toi FC24-peli, niin kuin mä tässä ennenkin oon tainnut jo puhua, mutta se ikävällä tavalla on tällä hetkellä suuressa tuuliajossa. Koska jos me ollaan rehellisiä, ja jos te ootte kattoneet mun FC24-videoiden näyttökertoja, niin ne on niinku, ne laskee kuin lehmä häntä, koska yksinkertaisesti syystä tai toista tätä peliä ei vaan enää niin kuin jaksita tavallaan hirveästi katsoa. Ja sama on käynyt Snipuksille, eli mun veljelle. Eli se on se syy, minkä takia FIFA-videoita, tai se on se yksi syy, miksi FIFA-videoita ei tule nyt niin paljon, vaikka sitä nyt tässä vielä ennen matkaa onkin aika paljon niin kuin pelaillut ja aika paljon kuitenkin videoita tehnyt, koska on se niin kuin omalla tavalla kuitenkin silti houkutteleva, mutta enemmän siis jalkapalloaiheisia videoita kuin FIFA-sisältöä. Se nyt sanot, eli seuraavan 6 viikon aikana aika paljon futista, mutta se, että keskimäärin mä veikkaisin, että ehkä noin, mitä mä nyt sanoisin, ehkä 3 videoa viikossa, ja se on iso muutos, se on siinä mielessä, jos yleisesti on tullut about 6 videoa viikossa, niin nyt 3, se on aika iso pudotus. Se on vähintään puolella pudotus ja voi olla joku viikko, milloin tulee 2, mutta sit saattaa olla joku viikko, milloin tulee vaikka 4. Elikkä voihan olla, että joku ei huomaa tätä muutosta, mutta itselle se on iso muutos. Nyt ei tuu joka päivä, vaan ehkä about joka toinen päivä, eikä aina ehkä joka toinenkaan. Elikkä itse mä näen tän isona muutoksena ja tää todennäköisesti tulee muuttuu taas sen jälkeen, tän 6 viikon jälkeen, kun mä palailen takaisin, nimittäin sit mä varmaan taas teen silleen ainakin enemmän kuin 3 videoa viikossa, mutta miltä tää kuulostaa? Ja ehkä nää on vähän panostetumpia videoita nää 3, mitä nyt sitten joka viikko on tulossa. Miltä kuulostaa tämmönen case? Ja haluatteko te jotain video sieltä Walesista, miettikää pakettien avaus ulkomailla, se voisi olla ihan hauska otsikkokin, ja sit mä jossain ulkoilmassa siellä availen paketteja. Miettikää kun Gareth Baleista olisi joku upea ikonikortti. Walesissa avaisi sen ja saisi, niin sehän olisi, siinä olisi tunnelmaa. Todennäköisesti mä en missään futismatsissa tuu käymään, en mä tiedä muutenkaan minkälaista futista Walesissa, siis sieltä tulee hyviä futispelaajia, mutta en mä tiedä yhtään mitään Walesin futissarjaa, onko siellä mitään hyvää ja näin. Aika paljon siellä menee aikaa niin sanotusti töissä, mutta veikkaan, että jonkinnäköistä sisältöä kuitenkin sieltäkin kuvailen. Ihan niin kuin sieltä jostain ulkoakin ehkä tuolla elokuvakameralla voisi jotain hienoa pätkää. Eli varmasti johonkin tänne YouTubeen puolelle sitten sellaista settiä tulee, mutta joo. Mä oon nyt sitten hetken aikaa jossain, missä mä en tee niin reaaliaikaisesti ja niin usein videoita, mutta se tuskin ketään haittaa. Tai no, ehkä tää on muodostunut jollekin perinteeksi, että joka päivä Tandelta tulee video tiettyyn aikaan, että hei kiva, mutta nyt saatte varmasti odottaa päiviä, jolloin ei tule video, mutta sit kun se tulee, niin toivottavasti se on sen arvoinen, voisiko näin sanoa. Mitä mieltä tästä? Tää ei oikeastaan ole mielipidekysymys, koska näin se asia vaan on. Heittäkää tykkäystä, jos tykkäsitte, muistakaa tilata ja kommentoikaa, jos on jotain sellaista exact video, minkä te haluaisitte nähdä, koska vielä, tai no enää siihen, no siihen voi vaikuttaa, että mä voin tehdä sen sitten sen Walesin jälkeen, joten ei mulla muuta tähän videoon, nyt se on moi.